Hyvää iltapäivää. Kaikilla on varmaan hyvä olla kahvin jälkeen. Ja tosiaan me päätettiin Terhin kanssa vetästä tämmöinen duetto. Eli mä olen Marjaana ja sun vieressäni on Terhi. Ja meidän esitystähän on pohjustettu jo niin hyvin, että ilohan täällä on olla kertomassa neuvokkaasta perheestä. Meillä on sellainen työjako, että mä oon tässä se järjestö ja Terhi on neuvokas. Et mä ihan lyhyesti tässä alussa kerron tästä avainsanasta järjestö ja järjestöyhteistyö ja sitten annan puheenvuoron Terhille. Ja tosiaan niin kuin tuossa Heli Hätönen ja moni muukin tässä on todennut, niin Suomessa järjestöt on aikamoinen toimija ja aikamoinen mahdollisuus kumppanina olla tekemässä yhteistyötä. Me ollaan järjestöjä luvattu maa, 135 000 järjestöä, joista 10% toimii sosiaali- ja terveysalalla. Mutta toki, jos ajatellaan lasten ja lapsiperheiden terveyden edistämistä, missä tänään täällä puhutaan, niin toimijoita on toki paljon muuallakin kuin sote-järjestökentässä. Ajatellaan kaikenlaisia liikuntaseuroja, Marttoja, maa- ja kotitalousnaisia, niin toimijakirjo on tosi iso. Mä otin tämän slaidin tähän sen takia, että tosiaan havainnollistakseni sitä, että kun järjestöjä on niin paljon, me myös toimitaan eri tavalla. Ja se, mikä meille on tyypillistä, on se, että me ollaan aika lähellä ihmistä ja sillä lailla toimitaan ehkä lähempänä kansalaista kuin kenties tämmöinen julkinen toimija. Se ei välttämättä pidä paikkaansa, mutta jossain kohtaa kyllä. Yhdistyksiä on paikallisia, alueellisia, valtakunnallisia. Mitä nyt tapahtuu? Ja tosiaan järjestöt antaa vertaistukea. Me ollaan tiedon tuottajia, mutta ennen kaikkea tiedon välittäjiä. Eli me ollaan ehkä siinä tutkitun tiedon ja arjen välimaastossa monta kertaa. Me ollaan myös tuotteiden kehittäjiä, palveluiden tuottajia. Mutta se, että riippuen ihan sit, mistä järjestöstä puhutaan, niin nämä roolit voi olla hyvin erilaisia. Ja se voi ollakin haaste sen yhteistyön tekemisestä, että löytää sen järjestökombinaation, jotka sitten parhaiten juuri siinä pulmassa, johon ratkaisua haetaan, niin sen parhaimman kombinaation sitten antavat. Mutta kaiken kaikkiaan meilläkin niin yhteistyö on se, joka on kaiken A ja O. Eli yksinhän ei saada mitään aikaan, se on tässä tullut jo monta kertaa todettua. Sydänliitto on 60-vuotias viime vuonna. Sydänliitto täytti 60 vuotta, se on maailman toiseksi vanhin sydänjärjestö, Euroopan vanhin sydänjärjestö. Ja meidän perustaja oli toimittaja, joten viestintä on ollut sydäntyön ytimessä aika pitkään. Se, että minkälainen toimija Sydänliitto on ollut lasten ja lapsiperheiden terveyden edistämisessä, niin parisenkymmentä vuotta sitten vähän reilu meidän toimenpideohjelman myötä oltiin perustamassa lasten terveysfoorumia, joka edelleenkin voi ja jaksaa hyvin. Me ollaan toimittu erilaisten kampanjojen kautta, herätelty vanhempia ja lasten kanssa parissa toimijoita. Nämä kuvat, mitkä täällä nyt on meidän sydänviikolta noin 10 vuoden takaa. Me silloin viriteltiin vahvempaa fokusta lasten ja lapsiperheiden terveyden edistämiseen. Ja aloitettiin tämä kampanja sillä, että me kysyttiin, että kasvatatko mukuloistasi sohvaperunoita. Ja hyvin vahvasti lähdettiin siitä, että itse asiassa me ei puhuta lapselle, vaan me puhutaan aikuiselle, koska pieni ottaa isosta mallia kaikessa, niin hyvässä kuin pahassa. Mutta tästä tämmöisestä kampanjoinnista me haluttiin päästä eteenpäin, ja itse asiassa aika tasan tarkkaan 10 vuotta sitten heräsi ajatus siitä, että me haluttaisiin tehdä jotakin myös ihan rakenteisiin, jotakin työkaluja tänne niille toimijoille, jotka tekee työtä lapsiperheiden kanssa. Ja niinpä sitten tämän pohjaksi tälle työlle oli se, että ihan meidän strategian yhteen sydämeen me ollaan kirjattu se, että me tehdään töitä koko elämän kulussa ja tehdään meidän mission sydänterveyttä läpi elämän, niin se, että me vahvasti kirjattiin se, että itse asiassa hyvä terveyden perusta rakennetaan jo ennen syntymää. Ja tämän pohjalta me lähdettiin tätä neuvokasta perhettäkin rakentamaan. En muista, mikä sen työnimi oli silloin, mutta se ei ollut neuvokas perhe, se on tullut tässä matkan varrella. Me aloitettiin tämä Sydänliiton suomalaisen sydänohjelman rahoituksella
mutta nyt meillä on ollut onni laajentaa yhteistyötä niin, että itse asiassa me ollaan nyt kimpassa Aivoliiton ja Diabetesliiton kanssa ja tehdään tätä yksi elämä terveystalkoiden alla. Eli mikä on yksi elämä, niin sen tavoitteena on terveempi Suomi Aivoliiton, Diabetesliiton ja Sydänliiton terveystalkoilla. Me halutaan kannustaa ihmisiä pitämään itsestään parempaa huolta ja porukalla tukemaan myös muita. Ja tämä me aloitettiin 2012 ja teidätkin näihin terveystalkoisiin kovasti kutsumme mukaan. Ja ei mitään, tämä ei ole mitään tiukkapiposta hommaa, vaan me ollaan todettu, että itse asiassa ihminen on pohjimmiltaan homo ludens, eli leikkivä ihminen, eli ilon kautta. Me ei kerätä mitään terveyssuoritteita eikä mitään hampaat irvessä pipo tiukalla, vaan ilon kautta. Ilon kautta sitä terveyttä ja hyvinvointia eri-ikäisille ihmisille. Ja tähän sopii sit hyvin se, että myös tämä neuvokasperheideologia lähtee juuri tästä. Ja nyt Terhi, sä voit jatkaa. Joo, kiitos ja hyvää iltapäivää munkin puolesta. Elikkä mä sitten vähän ehkä syvennän yhteen esimerkkiin tätä järjestöjen terveyden edistämistä, eli neuvokasperheeseen. Ja mä nostin tähän ekana ihan sen dian, että mikä tämä meidän ideologia on, että mihin tämä koko neuvokas perhe perustuu, eli se myönteinen ilmapiiri ja yhdessä toimiminen. Eli se on siellä ytimessä, ja mä tuun kohta perustelemaan, minkä takia se on nimenomaan tämä, että ei se ole ollut vaan siitä, että meistä on kiva viedä mukavia viestejä eikä puuttaa muihin, vaan tähän on ollut ihan perusteet, minkä takia me on lähdetty rakentamaan nimenomaan tällä ideologialla neuvokas perhekokonaisuutta. Mä jonkun verran enemmän puhun siitä ammattilaisille suunnatusta menetelmästä, mutta kerron myös siitä perheviestinnästä, mitä tällä hetkellä tehdään myös. Tähän oikeastaan yhteen dian on koottu vähän tätä neuvokasperhekokonaisuutta, mitä se tarkoittaa. Eli Mariana tuossa jo vähän historiaa kertokin. Eli me ollaan aloitettu neuvokasperhe alun perin nimenomaan niin rakenteisiin miettimällä. Ja kaikki tiedetään, että se neuvola, kouluterveydenhuolto on tärkeässä roolissa siihen. Eli lähdettiin ihan ensimmäisenä rakentamaan menetelmää ja työvälineitä nimenomaan terveydenhoitajille, jolloin valmistui tämä neuvokasperhemenetelmä. No aika nopeasti huomattiin me, maailma muuttui ympärillä ja ennen kaikkea nämä ammattilaiset, jotka koulutettiin, sanoi, että olisi tärkeää, että perheet tavoitetaan myös suoraan, ei vain ammattilaisten kautta, jolloin me lähdettiin rakentamaan myöskin niin sanottua perheviestintää. Meidän viestit on kohdennettu kaikille perheille, mutta erityisesti me halutaan tavoittaa ja tukea nämä ylipainosten lasten perheet. Eli näistä mä vähän kerron tarkemmin, että mitä nämä nyt tarkoittaa ja miten ne on rakentuneet. Tässä on vähän vuosilukuina vähän tätä neuvokasperhehistoriaa, eli kuten näette, meillä on ollut kolmannen sektorin toimijana aika ihanteellinen tilanne, että meillä tulee tänä vuonna 10 vuotta täyteen ihan tätä puhtaasti neuvokasperhemenetelmää ammattilaisille. Eli meillä on ollut se etupuolella, että ei tarvitse nopeasti valmistaa ja ajatella, että se on nyt siinä, mitään ei ehditä tekemään, vaan me on voitu koko ajan kehittää tätä ja kuulla, että mikä toimii, mikä ei, miten viedään eteenpäin. Ja tähän menetelmä ja kaikki työvälineet, mitkä tässä on, niin rakentuu ihan puhtaasti siihen tutkittuun tietoon. Mariana parhaiten osaa kertoa siitä alusta, kun silloin aikanaan lähdettiin rakentamaan, mutta hyvänä esimerkkinä esimerkiksi STRIP-tutkimus, eli se toistettu elintapaohjaus, silloin merkitystä, silloin vaikutusta, minkälaista elintapaohjausta kannattaa. Eli hyvin tarkasti kyllä katsottiin, miten tätä kannattaa lähteä rakentamaan. Toinen asia, mistä on erityisen ylpeä neuvokas perheessä, on se, että me ei todellakaan ole tehty yksin. Tuossa on vain osa meidän yhteistyökumppaneita, mutta meillä on valtavasti loistavia yhteistyökumppaneita, joiden kanssa viedään. Ja kolmantena se, kun itsekin olen ollut sillä toisella puolella, eli terveydenhoitajana, jolle tulee kaiken maailman innokkaat järjestöihmiset ja muut, että nyt olisi tämmöinen uusi juttu, ottakaa tämä käyttöön, niin se, että me ollaan alusta lähtien lähdetty rakentamaan tätä niiden ammattilaisten kanssa. Eli ei niin, että tässä on valmis paketti, ottakaa tai jättäkää, vaan hyvin vahvasti ne, joille me sitä tehdään, tekee sitä meidän kanssa. Ja tämä sama periaate toimii myös tässä perheviestinnässä. Ja esimerkiksi Seinäjoki on ollut meidän ensimmäisiä alueita, jotka lähti jo pilotoimaan tätä silloin aikanaan, eli siellä 2006 vuodesta lähtien. Kuten sanoin, tänä vuonna tulee 10 vuotta. Nyt jos puhutaan tästä neuvokasperhemenetelmästä. Ja sehän käytännössä tarkoittaa, että se menetelmä, millä tavoitetaan ne perheet, ja täällä on ollutkin muutamia hyviä puheenvuoroja juuri siitä, että millä ne perheet, varsinkin ne, joilla on hyvin paljon haasteita näissä asioissa. Me kaikki tiedetään se, että me jaetaan sitä tietoa, niin
sen toimivuus ei välttämättä ole se paras. No mitenkä me saadaan se perhe kiinnostua ja innostua? On lähdetty rakentamaan siihen niitä työvälineitä, että mahdollistaisi kaikkien perheiden mukaan saaminen. Siellä käytännössä löytyy tietokansio, kuvakansio, kortti ja nykyään myös verkkosivut. Mä niitä esittelen kohta lisää. Ja toki ollaan myös tämä sähköisyys otettu nyt tässä kehittämisessä mukaan, eli myös sitten sähköistä materiaalia. Kuten sanoin, että alun perinkin lähdetään kehittämään tätä jo sen tiedon pohjalla, mitä tiedetään tutkitusti näistä asioista, mutta ilmeiseksi kävi se, varsinkin hyvin usein kunnat kysyvät, että mitä teillä on näyttöä siitä teidän menetelmästä tai mitä te voidaan osoittaa, niin meillä on nyt käynnissä oma vaikuttavuustutkimus neuvokkaasta voimaa ja niitä tuloksia saadaan tämän vuoden puolella, että niitä kovasti odotellaan. Eli kuinka nimenomaan kunnat, jotka käyttää meidän menetelmää, pystytäänkö vaikuttamaan siihen, että sen kunnan perheet enemmän kokis pystyvyyttä siihen, että he voi tehdä muutoksia näihin elintapoihin. Tähän on koonnut tosiaan nämä tärkeimmät työvälineet, mutta mikään työväline ei toimi, jos ei niitä osata käyttää oikein. Sen takia on esimerkiksi tämä neuvokasperhekoulutus, koska esimerkiksi tämä tärkein työvälinekortti, niin sen tärkein ominaisuus on nimenomaan se, että se on perheen itsearviointiväline. Siinä vaiheessa, jos ammattilainen käyttää sitä omana arviointimenetelmänä, niin mennään ihan pieleen. Eli se täytyy loppuun asti olla se, että se perhe sanelee, mitä he haluaa kortista nostettavan ja miten sitä korttia käytetään. Se ei ole mikään kortti, jolla voidaan nopeasti nostaa, mitä on pielessä, vaan ennen kaikkea se on väline, jolla tehdään näkyväksi sitä hyvää, mitä siellä jo on. Erityisen tärkeää tämä on niillä perheillä, joilla on paljon haasteita. Sieltä löytyy kuvakansio, jonka avulla voidaan sitten vähän syventää niitä teemoja, jotka perhe sieltä nostaa. Tietokansiosta löytyy ammattilaisille ja nyt tosiaan perheviestinnän myötä me ollaan lähdetty tätä verkkosivuja rakentamaan. Ja siellä suurin osa viesteistä menee perheille, mutta toki siellä on ammattilaisille myös oma osio. Mutta verkkosivujen suhteen me on lähdetty siitä, että siellä ei ole mitään salasanan takana eikä muuta, eli kaikki tieto on avoimesti kaikille saatavissa. Ihan muutaman tilastodian näytän siitä. Ollaan tosiaan ensimmäiset koulutukset siellä 2008 tehty, eli meillä on yli 100 neuvokasperhekoulutusta ollut ympäri Suomen. Ja nyt enenevässä määrin meillä on painottunut tällä hetkellä koulutettujen alueiden tämmöinen vahvistaminen, tsemppaaminen. Tilanteet muuttuu, kun otetaan uusi menetelmä käyttöön, niin ei se niin kuin kaikki tietää, että se ei lähde heti kerrasta. Eli viime vuonna erityisen paljon käytiin niitä alueita, jotka on jo kouluttautuneet. Miten menee, miten me voidaan auttaa, mikä sujuu, missä pitää kehittää. Näistä koulutetuista mä heittäisin äkkiseltä, että 90% on terveydenhoitajia, mutta se mikä on musta erityisen ilosta, ja meidänkin täytyy siihen haasteeseen vastata, on se, että nyt kun kunnat tilaa koulutuksia, niin aika usein jo sitten kysytään, että sopiiko, että sinne tulisi myös ammattilaisia muualta kuin terveydenhuollosta. Ja se on hienoa, koska näin mäkin ajattelen, että yksi ammattiryhmä ei pysty tätä asiaa hoitamaan, vaan sinne tarvitaan. Meillä on ollut perhepäivähoidosta, meillä on ollut liikuntatoimesta, meillä on hyvin monelta sektorilta ollut koulutuksessa, neuvokasperhekoulutuksessa osallistuja, ja näin se pitäisi juuri mennäkin. Ja neuvokasperhekortti, joka tosiaan löytyy nykyään myös sähköisenä, joka totta kai vaikuttaa sen paperisen kortin myyntiin, niin se mikä oli erityisen ilahduttavaa nyt viime vuonna oli se, että huolimatta kuntien taloustilanteesta, joka on haastava, niin esimerkiksi neuvokasperhekortteja oli myyty viime vuonna jopa enemmän kuin edellisvuonna. Eli tämä on mielestäni selkeä merkki sille, mikä kävikin tässä ilmi, että kyllä sinne tarvitaan niitä työvälineitä, sinne tarvitaan niitä menetelmiä, apukäsiä, miten tätä asiaa perheiden kanssa lähdetään viemään. Tuossa karttana, eli me voidaan puhua kyllä valtakunnallisesta menetelmästä. Jos katsotaan niin kuin kuntakohtaisesti, niin neuvokasperhemenetelmää on koulutettu jo yli puolen Suomen kunnista. Aluekohtaisia eroja on jonkun verran, mutta olen erityisen iloinen siitä, että me ollaan kuitenkin ympäri Suomen, ei pelkästään jollain tietyllä alueella. Ja tästä me halutaankin pitää kiinni, eli se, että se missä asut, ei pitäisi vaikuttaa siihen, että minkälaisia apu- tai tukimuotoja sulla on mahdollisuus saada. Verkkosivut on ollut nyt 1,5 vuotta, ja näille on ollut selkeä tarve, ja se tarve nimenomaan nousi ensimmäisenä sieltä terveydenhoitajien ja menetelmää käyttävien ammattilaisten suusta. He halusivat, että on joku paikka, joka voi tämän tiedon äärelle ne perheet, jotka haluaa itsenäisesti käydä katsomassa näitä asioita. Ja se, mikä kävi erityisen ilmeisesti siinä vaiheessa, kun
ylipainoisten lasten vanhempia haastateltiin, niin heillä oli ihan selkeästi kommenttina sellainen, että he haluavat käydä anonyymisti ilman kirjautumista, ilman mitään, käydä ensivaiheessa hakemaan sitä tietoa niin, että ei jää mitään jälkiä. Eli sen takia lähdettiin rakentamaan näitä verkkosivuja, mutta kuten sanoin, sieltä löytyy edelleen myös ammattilaisille sitä tietoa ja tukea, mutta ennen kaikkea me tavoitellaan näillä niitä perheitä. Sitten kun sanoin, että me ollaan erityisesti halutaan niitä ylipainoisten lasten perheitä tavoittaa, niin kuten sanoin, että neuvokasperhemenetelmä ja kortti sinällään, sen ideologiaan kuuluu se, että sitä tarjotaan kaikille. Mä vähän vierastan sitä ajatusta, että ammattilainen määrittelee, että okei, tämä perhe tarvii ja tämä ei. Ihan siitä syystä, että on toki asioita, joilla me voidaan ehkä päätellä, kuka sitä tarvii ja kuka ei, mutta mä haluan, että se perhe itse näkee, että tämä mahdollista tarjotaan kaikille. Siinä on kaksikin syytä. Toinen on se, että meillä voi oikeasti olla perheillä, joilla meidän mielestä menee ehkä ihan hyvin, mutta he haluavat ehkä jotain asioita vielä parantaa tai tehdä eri lailla. Toisaalta sitten, jos me itse valikoidaan, kelle me tarjotaan tätä, niin siinä äkkiä käy näin, että perheet kuitenkin keskustelee keskenään ja sitten ruvetaan ihmettelemään, että meille annettiin, mutta noille ei, minkä takia meille annettiin. Eli lähtökohtaisesti tätä tarjotaan kaikille. Mutta se pointti onkin siinä se, että sitä ei käytetä samalla lailla kaikkien kanssa, koska se tuskin tulee yllätyksenä kenellekään, että kun ne perheiden erot on niin valtavat. Eli siellä on hyvin paljon perheitä, jotka täyttää vaikka kortin ja sanoo, että no täytettiin tämä ja tähän me toivottaisiin apua. Ja silloinhan se, esimerkiksi terveydenhoitajan työ on hyvin helppoa. No hyvä, kokeillaan tätä, tehdään tätä, miltä tämä tuntuisi. Mutta sitten siellä on hyvin paljon myös niitä perheitä, joilla ei ole tällä hetkellä energiaa, pystyvyyttä, mahdollisuutta siihen, että ne lähtisivät oikeasti näitä asioita hoitaa, tai he ovat hyvin torjuvia jo siinä vaiheessa. Totta kai meidän täytyy heidän kanssa lähteä eri lailla. Ja silloin se suositus onkin, että lähettäisiin antaa sille perheelle mahdollisuus siihen, että hei, katsotaanpa mikä siellä teidän arjessa jo toimii. Että tässäkin tilanteessa teillä on tämmöiset asiat, mitkä jo toimii. Hienoa, voitaisiko tätä lisätä? Koska tämä on entisestään nyt, kun tehtiin se ylipainoisten lasten vanhemmille ne haastattelut, joiden perusteella lähdettiin tätä perheviestintää rakentaa, niin se nousi erittäin vahvasti näiden vanhempien kommenteissa. Eli se tunne siitä, että jokainen haluaa olla hyvä äiti tai isä. Ja siitä totta kai se on minusta hirvittävän inhimillistä. Ja se, että siellä vastaanotolla välttämättä hyvin paljon näkyy se, että kun meillä on kaikki hyvin ja eihän tässä ole mitään hätää tai juuri mitä kävi ilmi, että ei tunnisteta sitä oman lapsen ylipainoa, niin se on ehkä jollain lailla myös suojaava tekijä, että ei jouduttaisi näkemään, että on ehkä asioita, joita voisi tehdä toisella lailla. Eli siellä on kuitenkin pohjalla se valtava syyllisyys niillä perheillä siitä tilanteesta, mutta miten päästä eteenpäin niin, että vanhempi saisi kuitenkin säilyttää sen tunteen, että mä oon kuitenkin hyvä äiti tai isä. Koska jos sitä ruvetaan kyseenalaistaan, niin se on ihan mun mielestä inhimillinen reaktio, jota tehdään sitten näin, että älä puutu. Jolloin meillä täytyy antaa niille ammattilaisille ja perheille välineet, että me päästään eteenpäin siitä, että ei tule se tietty kuilu siihen väliin, että miten tästä eteenpäin. Koska on samaa mieltä, mitä sanotaan, että kuitenkin ei me voida jättää ottaa asioita ottamatta puheeksi. Ja sen takia neuvokasperhe, työvälineet ja menetelmä on rakennettu, että me voitaisiin tarjota niitä mahdollisuuksia lähteä tarkastelemaan sitä, että mikä jo toimii, mikä on hyvin, miten tästä eteenpäin. Ja sen pohjalle on rakentunut toki koko menetelmä, mutta erityisesti tämä lapsen ylipaino-osuus. Ja yksi, mihin me ollaan erityisesti haluttu kiinnittää huomioon, joka on näkynyt mediassa ja muualla, että miten me visuaalisesti viestitään esimerkiksi ylipainoisista lapsista. Ylipainoiset lapset ihan yhtä lailla nauttii liikunnasta ja on iloisia ja muuta, eli sitä ei tarvitse sitten erikseen lähteä erityyppisesti. Eli meillä se visuaalisestikin se viesti niille perheille on, että hei oikeasti, tässä on moni juttu jo hyvin ja tästä päästään eteenpäin. Okei, 15 sekuntia. En nyt toimi. Joo, eli neuvokasperhe tosiaan on osa tämmöistä isoa perhettä, yksielämäperhettä ja tässä on niitä mahdollisuuksia tarttua asioihin ja tehdä terveystekoja niin ammattilaisena kuin omassa perheessä ja lähiympäristössä. Tämä neuvokasperhe on mukana yksielämäterveystalkoissa ja toivotaan, että tekin olette ja tuolla
takana, paitsi että verkkosivulta tietenkin neuvokasperhe.fi, yksielämä.fi löydätte lisätietoa, niin tuolla takana on pöytä, missä on materiaalia neuvokkaasta perheestä ja myös yhdestä elämästä, että miten pääsette mukaan terveystalkoon, siinä se on kauhean helppoa. Täällä on myös kalenteri ja siinä on merkitty ainoastaan yksi päivä ja se on 10.5. ja se on unelmien liikuntapäivä. Se on kansainvälinen päivä, jonka Yksielämä on ottanut järjestääkseen tänä vuonna. Ja se on tämmöinen liikunnan pop-up ravintolapäivään verrattavassa oleva tapahtuma, että jokainen liikkeelle. Ja siinä on vaan mielikuvitusajana, että mitä silloin voi tehdä. Kiitos. Tämä oli tässä. Kiitos. Ja jos puheenjohtaja sallii, niin vastaamme kysymyksiin. Kiitos, tosi kiinnostava ja innostava esitys. Mulla on vähän niin kuin se, mitä te puhuitte tästä, tai sinä puhuit tästä, että miten mietitään visuaalisesti viestejä ylipainoisista lapsista. Ja itse asiassa vähän samantyyppisiä asioita kosketeltiin tuossa Seinäjoen ja Pohjois-Karjalan projektin, pohjois-karjalaisen intervention, tai miten he on näiden lihavien lasten kanssa, niin sitä, että kuinka tärkeää se on, että miten puhutaan, miten asioita esitetään, ettei tule sitä syyllisyyttä ja vastareaktiota, että ei halutakaan kuunnella mitään. Ja tietenkin ei synnytä häpeää siinä lapsessa ja entuudestaan vaikeuteta. Mutta sitten se kysymys oli, että miten te olette miettineet näitä visuaalisia viestejä? Miten, minua kiinnostaisi kuulla siitä vähän enemmän, että oletteko te keskustellut perheiden kanssa, joilla on lihavia lapsia, tai lasten itsensä kanssa, tai jotenkin, että miten he kokevat erilaiset kuvat ja muut viestit? Joo. Meillä todella, niin kuin sanoit, meillä haastateltiin ylipainosta lasten vanhempia ja heiltä tätä kysyttiin. Ja sitten meillä on onneksi muutama ylipainoisen lapsen vanhempi, joka on lupautunut meillä olemaan tavallaan tämmöisenä briefaajana ja muita. Eli heidän kokemuksiaan. Yksi aika hyvä paikka, missä me saadaan sitä viestiä, on se, että me ollaan Väestöliiton perheaikaa palvelussa, pidetään tämmöisiä anonyymeja chat-keskusteluita ylipainosta lasten vanhemmille, ja sieltä nousee kyllä aika vahvasti tämän tyyppiset kysymykset. Et pyritään peilaamaan niitä tuntemuksia, tokihan me kuullaan vain niiden vanhempien ääni, jotka on valmiita siitä kertomaan. Et voin sanoa, että on ryhmä, joka on hirvittävän vaikea tavoittaa tämän tyyppisiin mielipiteiden hakuun, mutta että heidän kautta näitä peilataan. Ja se on aika ahdistavaa kuunneltavaa, miten he esimerkiksi kokee, kuinka media käsittelee tätä ylipainoasiaa. Heli Kuusivalo THL:stä. Olisin kysynyt tässä nykypäivän haasteista tätä muista kulttuureista tulevia lapsiperheitä, että miten otatte heidät huomioon, kun viestiä olen saanut neuvoloista, että on vaikea keskustella ylipäätänsä. Joo, tämä on noussut meilläkin kyllä usein vuoden ajan, eli entistä enemmän, jos miettii meidän neuvokasperhekorttia, totuus on se, että se on painettu suomeksi ja ruotsiksi, ja jos oma äidinkieli ei ole suomi tai ruotsi, niin sitä ei voi käyttää. Me ollaan vastattu tähän niin, että meidän sivuille on viime vuoden aikana ilmestynyt ensimmäiset ohjauskuvamateriaalit maahanmuuttajien kanssa työskenteleviä, eli liikuntaan ja ravitsemukseen liittyviä kuvia, ja niitä on tulossa vielä lisää. Ne on sähköisessä muodossa, löytyy meidän sivuilta, ja ne, miten ne on kehitetty, niin ne on tehty yhteistyössä ammattilaisten kanssa, joka tekee maahanmuuttajien kanssa työtä, ja sitten maahanmuuttajat itse on tullut kertoon. Et ihan esimerkkinä voin sanoa kaikille varmaan aika tutut nämä Sydänliiton vertaa- ja valitsekuvat, jos on vaikka karkkipussi ja omenat, niin näähän ei aukee hirvittävän helposti. Mutta sitten taas erilaiset sokerimäärät ja tämän tyyppiset aukeaa. Eli meillä on tämän tyyppistä kuvamateriaalia sitten heille. Rehellisyyden nimessä tätä ennen meillä ei ollut hirveästi tarjota sille kohderyhmälle. Joo, eli askeleita tuohon suuntaan on otettu ja varmasti sitä vielä laajennetaan, mutta sitten Terhi mainitsi, että painetuissa korteissa on Ruotsi-Suomi, mutta meillä verkossa löytyy kyllä kysymykset myös englanniksi, saksaksi. Ranskaksi ja venäjäksi. Ja tämä asia varmaan tulee jatkossakin olemaan pramilla, kun maahanmuuttajia tulee entistä enemmän. Vielä, jos ei... No niin, sen verran ensimmäiseen kysyjään,
ihania visuaalisia juttuja, mutta puhuitte siitä, että jotkut vanhemmat ovat halunneet kuitenkin kertoa tästä asiasta, niin nyt mä intän sinut vähän enemmän, että miten he haluaisivat, että lapsen lihavuus otetaan puheeksi, siis oikein konkreettisesti, antakaa jotain. Nythän on kysymys hirvettävän paljon siitä, minkä ikäisestä lapsesta on kysymys ja minkä tyyppisestä perheestä on kysymys. Eli mun suositus on se, että lähdetään aina vanhempien kanssa keskustelemaan, että miten toivoisitte, että haluatteko, että puhutaan lapsen aikana vai varataanko oma aika vanhemmille. Ja edelleen painotan sitä, että minkä ikäisestä lapsesta on kysymys. Totuus on se, jos mä mietin niitä kysymyksiä, mitä chattiin tulee, siellä suurin osa kysymyksistä, me oltiin varauduttu liikunta- tai ravitsemusfaktoihin, mitä ne meiltä kysyy. 80% tähän mennessä on kysynyt äidit yleensä, että mitä mä teen, kun oma lapsi haukkuu itseään läskiksi tai häntä kiusataan. Eli kyllä yllättävän ja harmittavan pienet lapsetkin jo oppii ymmärtää, että hänessä on jotain erilaista. Ja silloin mun mielestä on oikein, että myös lapsella on oikeus olla siinä paikalla ja mietitään yhdessä. Toki voi olla asioita, joita on hyvästi käydä vanhempien kanssa. Et tähän en valitettavasti voi antaa suoraa vastausta, koska siinä on niin moni tekijä, mikä vaikuttaa. Mutta sanon, että kysytään vanhemmilta, että tästä asiasta keskustellaan, mutta miten te toivoisitte, että näistä keskustellaan? Ei ole kovin helppo asia kaiken kaikkiaan. Erittäin tärkeää, että miten ne lapset sitten kokee neuvolossa ja koulussa tämän terveydenhuoltojärjestelmän toimenpiteet. Kiitoksia teille. Mennään sitten eteenpäin. Liikkuva kouluohjelma on yksi näistä isoista hankkeista. Ja Kirsi Naukkarinen opetushallituksesta kertoo siitä. Ole hyvä.